Jarlon vaaligrillistä eikä minun Jarkko Lehtopelon vaaligrillistä, niin tervetuloa myös sitten Pertti Jarla tänne lavalle. Kiitos. Mä itse henkilökohtaisesti en välttämättä usko siihen, että Suomeen tuodaan tällaista avoimuuden ja nauramisen kulttuuria. Mutta mä yritän olla tässä jäykkänä ja tylsänä, että poliitikot vaikuttavat rennolta. Aivan. Pertti, sulla on Fingerborgissa aika paljonkin itse asiassa yhteiskunnallisia aiheita käsitelty ja tavallaan politiikkaa jollain tavalla läsnä siinä, niin miltä nyt tuntuu olla itse sitten tämmöisen ihan omaa nimeä kantavan tilaisuuden vetäjänä täällä? No, pelottaa tietenkin. Tässä vaiheessa täytyy mainita teille totuuden nimissä, että mä eilen unohdin mennä Ville Niinistön vieraaksi aamu-tvseen, joten sen takia mä joudun vetämään tämän melko törkeästi vihreiden eduksi, mutta yrittäkää jaksaa. No niin. Tästä niin kuin itse tämmöisenä sudeettin astralalaisena nuoruuteen siellä elänyt, ja Pertti Jarlahan on myös sudeettin astralalainen, eli Nastolassa jättänyt, että me ollaan Helsingissä täällä Helsingin kuntavaalitilaisuudessa nyt aloittamassa tämmöistä, niin miten sä koet sitä, että Nastolan pohjalta saako perspektiiviä Helsinkiin katsoa asioita eri tavalla kuin ehkä helsinkiläiset itse? No, mä voisin ehkä uusikyön Nastola-kokemukseni perusteella sanoa, tai mä oon nähnyt, mihin se voi mennä. Uudesta kylästä, missä mä oon kotoisin, niin voisi ostaa rakennuksen, jossa on baari ja vanhan kaupan tilat ja pari kerrosta asuntoja, niin tällaisen helsinkiläisen katsilla hinnalla. Siellä ei mene niin sanotusti lujaa. Joten tässä on tavallaan molemmat Suomen nämä polarisaatujen pisteet nähty. Ja jos puhutaan slummiutumista ja kuristumista, niin se ei ole mulle pelkästään tästä teoriaa. Tervetuloa Nastolaan. Tervetuloa Nastolaan tosiaan, toivotaan tässä kohti. Ja myöskin tervetuloa Nastolaan seuraavaksi Jussi Lähde ja Susanna Kuparinen. Eli tavallaan ennen kuin aloitetaan varsinainen poliitikkojen battle tässä, niin tavallaan tässä kaksi taustoittajaa tulee tänne. Politiikan, miten se meni, että sweet and sour, niin kuin todettiin, kumpi on kumpi, voitte itse antaa siihen vastauksen. Ja tässä kohdassa mä hyppään tästä lauteelta pois. Tervetuloa. Mä oon Susanna Kuparinen, mä kerron nopeasti omista asioista, niin mä haluan sen estellä itse. Mä luulen, että sä hoidat senkin siinä jossain vaiheessa sitä. No, Suomen kovin opportunisti, jos se lähtee. Mä kerron nopeasti omista asioista, niin mä oon jäänyt nykyään eduskuntanimistä trilogiaa tuonne ryhmäteatteriin. Ja kaipaan joka hetki takaisin valtuustotrilogian pariin, jonka ohjasin ylioppilasteatterin vuosina 2007-2010, jolloin siis fanaattisesti tutkin Helsingin kunnallispolitiikkaa 4-5 vuotta ja edelleen seuraan sitä välillä kiinnostuneena välillä pyrmistyneenä. Ja me soittiin Jussin kanssa, että me puhutaan tästä aluksi siitä, että mitä me arvostetaan helsinkiläisissä kunnallispolitiikoissa. Ja mulle se vastaus on hyvin selkeä ja näitä tällaisia kunnallispoliitikkoja toivon, että valitaan tälläkin kertaa valtuuston. Eli sellaisia kunnallispoliitikkoja, joilla on kykyä kyseenalaistaa. Tutkittua niin helsinkiläistä kunnallispolitiikkaa totesin, että Helsingin virkamieskoneisto on täynnä erittäin lahjakkaita, erittäin härskejä ja omavaltaisia virkamiehiä. Mä toivon, että poliitikot, jotka aloittavat seuraavassa valtuustossa, eivät koskaan usko sanaakaan niistä papereista, joita heidän eteensä tuodaan, vaan jalkautuvat, kyseenalaistavat ja tutkivat. Et mä toivon, että keneltäkään täältä ei ole esimerkiksi unohtunut tämä Pajusen ja virkamieskoneiston masinoima lakkautuslista, joka sitten ei kestänyt lainkaan lähempää tarkastelua. Ja esimerkiksi se tapa, millä silloin helsinkiläiset kunnallispolitiikot yhdessä ryhmittäytyi puoluerajat ylittävästi ja räjäyttivät sen listan auki. Siinä oli jotain mulle itselleni ärsyttävä sana, mutta voimauttavaa ja toivoa antavaa ja lupaavaa. Et silloin esimerkiksi mä muistan, että mua itketti ja nauratti, kun mä luin sen kaupunginvaltuuston kokouksen, siis itkin ilosta, jossa
kokoomuksen, vihreiden ja vasemmistoliiton kaupunginvaltuutetut kehuivat toisiaan ensin sitä ennen käytyä jokaisessa lakkautuslistalla olleessa lakkautuskuhan alla olleessa koulussa. Ja se lista meni ihan uusi. Tätä arvostan ja toivon onnea menestystä kaikille, jotka sinne sudenluolaan joutuvat. Varmaan muutkin kuin Pirte ja Jarva muistavat hahmon nimeltään Tasmanian Tuholainen. Ja mä arvostan siis suunnattomasti kuntapolitiikassa sellaisia ihmisiä, joilla on siis sama raivo, sama päätön halu mennä eteenpäin läpi jokaisen huonekalun siihen suuntaan, mikä on se heidän intohimonsa. Suomi on niin kuin riittävän täynnä hyviä sovinnontekijöitä, riittävän täynnä ihmisiä, jotka osaavat ottaa erilaiset näkemykset huomioon. Mutta meiltä puuttuu sellaisia niin kuin intohimon läpitunkemia ihmisiä, jotka on päättäneet, toi on se yksi asia, josta he haluaa aikansa. Ja se vie 12 vuotta, se vie 16 vuotta, se voi viedä vaikka kuinka kauan. Mutta kun me katsotaan Suomen kaupunkeja jälkikäteen, se mikä niistä tekee erilaisia on se, että siellä kaupungissa on jotain täysin käsittämätöntä. Jotain semmoista, mikä ei ole järjellä ymmärrettävää. Jotain, mikä ei ole sama kuin kaikissa muissa Kouvola-nimisissä kaupungeissa Suomessa. Ja siellä on yleensä takana joku ihminen, joka on saanut mukaansa joukon ihmisiä. Ja parhaimmillaan se on asia, joka tekee kaupungista ainutlaatuisen. Ja mä itse koitan katsoa tätä porukkaa näillä lauteilla tänään sillä silmällä, että löytyykö täältä ihmistä, jolla on sellainen raivo, sellainen halu, sellainen kyky viedä asioita läpi. Peräänkuulutatteko te lisää tällaisia sosiopaatteja, psykopaatteja? Minä juuri tein niin. No niin, kiitos. Mä taas olen aina uskonut siihen, että konsensus ei ole pelkästään mätähedelmä. Koska tämä näkyy sinun tuotannossa? Kauneimmillaan konsensus voi olla sitä, että paras argumentti voittaa ja ihmiset ryhdistäytyvät ja asettuvat sen taakse. Mutta ehkä mä enemmän peräänkuulutan sitä, että me keskusteltaisiin siitä, minkälainen kaupunki me halutaan. Ja nyt vähän höllättäisi tämän jatkuvan välttämättömyyden retoriikan kanssa, että se keskustelu kunnasta ja kaupungista ei aina olisi sitä, mistä meidän pitää luopua, mitä me halutaan. Minusta olisi tärkeää puhua kuntien rajoista, ei kuntien välisistä rajoista, vaan kunnan ja valtion välisestä rajasta. Sen pitäisi olla näiden vaalien tärkein asia. Joo, ja myös kun terveydenhuolto, että jos puhutaan vapaudesta valita terveyskeskus joko Helsingissä tai Vantaalla, niin siinä valinnassa ja vapaudessa ei mitään järkeä, jos me pitää valita kusen ja paskan välillä. Eli että kun terveysasemat ei voi hyvin ja ne on huonoja, niin on vaikea päästä, on vaikea saada lääkäriaikoja. Ensin pitää laittaa että nämä niin kuin perusasiat kuntoon, sitten voidaan ruveta hilumaan. Kunnallista vai valtiollista kustaa ja paskaa terveydenhoitoon minkä? Voitko olla vähän spesifiä? Mä en nyt yhtä, mitä se tarkoittaa. No ei, mutta tämä on yksi keskustelu siitä, että onko tässä nyt kun... Nyt me ollaan todettu hirveän monessa paikassa, että asiat on huonosti. Pitäisikö lähteä siitä, että kuntien tehtäviä vähennetään? No, mun mielestä se pitää harkita aivan tapauskohtaisesti. Musta ei voi tehdä sellaista jättimäistä päätöstä, jonka alle alustaa kaikki. Mä arvostan kaupunginvaltuutetussa esimerkiksi sitä, että jalkaudutaan. Täällä Hesarissa oli muistaakseni tänään. Oli uutinen tai Ylessä, että suurin osa ehdokkaista tienaa huomattavasti enemmän kuin näin syötä heikkiä, jotka äänestää. Tietenkin tästä syystä olisi todella tärkeää, että esimerkiksi Helsingin kaupunginvaltuusto, josta kai nyt 2/3 tulee Lauttasaaresta, ennemmin kuin menisi sinne, missä nämä ihmiset elää ja asuu ja toimia, vaikuttaa, mahtavaa. Hei, ihan mahtavaa. Hei, tehdään sillä tavalla, että hankitaan asuntoja,
tasaisesti ympäri Helsinkiä. Ja sitten valtuutetut pistetään asumaan niihin. Aina vuodessa kerrallaan kierrätetään. Eikö tämä olisi hyvä? Eikö tämä olisi niin, mä vaan mietin, että... Eikö se olisi hyvä? Se on se. Sun ongelmas on juuri ratkaistu. Sanoin nyt, että... Valtuutettujen sosiaalista asumista. Niin. Oi Kristus. Mä en tiedä, haluaisinko minä Jussi Pajusen vuodeksi mun naapurin asumaan. Pelkää, että sieltä lähtisi viimeisetkin palkollot käytämään sen. No, hei, mä yritin tuoda... Mä on virkamies. Mä yritin tuoda ratkaisuun sen ongelman. Hyvät ystävät, kaikkea, mitä sanotte tänä iltana tällä lavalla, voidaan käyttää teitä vastaan ja myötä Susannan tulevissa näytelmissä. Olettaen, että olette kansanedustajia tosi paljon. Mä haluan tähän väliin mainostaa, että meidän kirjoitin juuri satiirisen näytelmän Fingerborn, jos seurataan kunnollisten viikkaa. Ei mulla oikeastaan muuta näytä. Hyvät ystävät, kyseistä näytelmää esittää tulevassa liitoskunta Espoossa. Kyllä. Ja sen jälkeen se teatterirakennus puretaan ihan oikeasti. Viimeksi kun mä ohjasin tätä edellisen näytelmän, niin oli vaarana, että se teatterirakennus, johon mä sen ohjasin, että se poltetaan. Tämä oli aito uhka. Mutta sen mä vielä haluan sanoa, ennen kuin me siirrytään, mitä ilan todelliselle tähdille, että kunnallisvaalit on Suomen tärkeimmät vaalit. Mä oon käynyt erään henkilön kanssa hirvittävän kiivaan väittelyn, että onko se EU-vaalit vai kunnallisvaalit. Ja oon edelleen tiukasti sillä kannalla, että kunnallisvaalit absoluuttisesti. Ja se on vähän raivostuttavaa, että taas käy niin, että tuo eurokriisi jyrää. Tämänkin keskustelussa. Me ollaan tämmöinen postketkoslainen yhteiskunta, että me puhutaan ainoastaan vaalien aikoihin julkisesti, mitä vaikin järkevää. Mä toivon voimia ja tsemppiä flyereiden ja koneiksi viimeinen päiviksi. Susanna, kerro vielä, mikä on se, mikä saa sut lämpenemään niissä ehdokkaissa, jotka tänään täällä esiintyy. Meidän pitää kuitenkin ohjelman mukaan jonkinlaiset jälkisanat vielä sanoa siitä, että minkälaisia esityksiä olemme nähneet. Mikä on paras tapa poliitikonomaisesti miellyttää sinua tulevissa debateissa? No, mä oon tämmöinen arkilähtöinen ihminen. Kunnallispoliitikko vaikuttaa suoraan. Yksi hyvä kunnallispoliitikko voi vaikuttaa suoraan siihen, onko jollakin asuinalueella vielä nuorisotalo tai koulu tai kirjasto muutaman vuoden päästä. Niin mä haluaisin kuulla todella päteviä argumentteja, miksi näin ei olisi, tai miksi näin ei pitäisi olla, miksi esimerkiksi kirjastoja pitäisi vähentää. Muistaakseni tässä Pajusen leikkauslistassa muun muassa sanottiin, että lähipalvelut voidaan lakkauttaa sen takia, koska yhä suurempi osa ihmisistä menee autolla palveluun. Niin mä toivoisin niin kuin todella, todella hyvää argumentointia puolesta vastaan. Mun väite on, että Suomi on kuntien saaristo, ei niinkään valtio, ja Suomi nousee tai kaatuu kirjastojen ja koulujen myötä. Eli ne ehdokkaat kokelaat, jotka täällä tänään puhuvat lämpimästi lähikirjastojen puolesta, saa mun sydämen puolta. Tässä on vaara, että me ollaan kerrankin jostain samaa mieltä tänään. Todennäköisesti sä lipeet taas siitä. Kun sä puhutat, en muuttaa mielessä noin 10 kertaa, kuten keskustellaan. Herra Jaakko Lehtokalta haluaa ennättää iltaa eteenpäin. Kiitoksia.